Tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Olli, tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Olli, tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Olli, tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Olli, tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Olli, tää on se, mitä tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Olli, tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Olli, tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Olli, tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Olli, tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Olli, tää on se, mitä tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Olli, tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Tää on se,